yhdellä jos toisella saattaa olla tällä hetkellä semmoinen fiilis, että mitä ihmettä täällä tapahtuu. Nyt aikamoinen myllerrys ja sota ja kansainvaellus ja vaikka mikä on tullut tänne ihan Pohjolaan ja Eurooppaan ja länsimaiseen hyvinvointiin saakka. Tätä kaikkea tämmöistä näin on ollut kaiken aikaa ympäri maailmaa, mutta se ei ole koskettanut meitä ihan niin paljon, kun se ei ole tullut niin lähelle. Mutta on tässä muutakin. Muistaakseni Matteuksen evankeliumissa luvussa 24 tai niillä paikkeilla Jeesus profetoi, kertoi lopun ajoista, sanoi, että lopussa tulee paljon eksyttäjiä ja sitten meripauhaa, tulee maanjäristyksiä, sotia ja huhuja sodista. Huom, siellä sanottiin sotia ja huhuja sodista. Ja nälänhätää. Mitäs muuta Jeesus sanoi? Oli yksi kerta Raamattukoulussa semmoinen juttu, että meidän piti valita yksi luku, mitä luettiin paljon. Se oli juuri tuo kyseinen luku, mitä mä luin monta kertaa putkeen. Se oli hyvin mielenkiintoinen juttu. Siitä tuli aina nousi jotain uutta lisää. Ja Jeesus sanoi, että mä oon kertonut tämän teille sen takia, että teidän mielenne ei olisi rauhaton. Tai että teidän sydämenne ei olisi rauhaton. Itse asiassa ei mieli, vaan että sydämenne ei olisi rauhaton. Tämä kaikki on siis Jumalalla täysin hyvin tiedossa. Ja kokonaisuus on täysin hallinnassa. Yksi asia, mistä mä haluaisin muuten puhua, on tämmöinen tietynlainen uskonnollinen fatalismi. Eli tämmöinen uskonnon kaapuun on puettu kohtalouskovaisuus. Ja se kohtalo rinnastetaan Jumalaan. Että no joo, kaikki Jumala, jos sä haluut ja tää, jos on Jumalan tahto. Kun toisaalta meidän Raamatusta pitäisi jo tuntea ja tietää Jumalan tahto, että Jumala on aina hyvä. Hän on elämä ja yltäkylläisyys ja se on perkele, joka tappaa, tuhoa ja varastaa. Jumala ei siis tapa, tuhoa eikä varasta. Jumala on hyvä ja hänen tahtonsa on elämä ja yltäkylläisyys. No, sitten tämä fatalismi-asia, niin Jumala on kaikki valtias, mutta hän ei hallitse täällä maan päällä. Onko järkyttävää? Hallintavalta annettiin Aadamille ja Eevalle ja Aadam ja Eeva menetti sen ihan törkeän huijauksen kautta. Saatana uskotteli Aadamille ja Eevalle, että hei, Jumala ei oikeasti ole totuudellinen. Jumala pimittää teiltä jotain. Te voisitte tietää lisää asioita niin kuin Jumala. Te voisitte olla niin kuin Jumalia. Se oli saatanan oma ylpeyden lankemus myös. Ja saatana sai Aadamin ja Eevan uskomaan siihen, että Jumala ei ole totuudellinen. Ja kerro heille kaikkea. Ja he halusivat tietää, että mitähän se ei meille kerro. Mutta se oli valhetta koko homma. Aadam ja Eeva tuli, tai saatana uskotteli, että te tuutte tietämään niin kuin Jumala, vaikka itse asiassa te tuutte luulemaan tietävänne niin kuin Jumala. Kato ympärillesi vaan, kuinka helposti säkin tiedät sun naapureiden asioista ja sen perusteella, milloin ne tulee kotiin tai lähtee kotoa tai kuuluuko sitä kolinaa tai muuta. Niin se ihminen pyrkii koko ajan tietämään toisten asioista ja usein vielä paremmin kuin omista asioista. Vaikka kuulee monien sanovan, että hei, että et sä voi tuomita tai arvostella mua ennen kuin sä oot kävellyt mun kengissä, elänyt mun elämän ja siinä on enemmän totuutta. Et sä voi tietää. Asiat voi päälle päin näyttää miltä tahansa ja ne ei silti ole sinne päinkään. Eli Jumala on kaikki valtias, mutta täällä hallitsee kaksi voimaa. Toinen on
pimeyden voimat, eli saatana. Ja hänen mukanaan langenneet enkelit, yksi kolmasosa enkeleistä. Ja sitten on vielä demoneja riivaajia, jotka lienevät synonyymiä toistensa kanssa. Heidän alkuperästä on esitetty erilaisia arvioita. Jotkut sanoo, että nämä riivaajat ja demonit olisivat tämmöisiä nefilimejä. Eli ensimmäisessä Mooseksen kirjassa on kuvaus siitä, kuinka Jumalan pojat, eli tässä kohtaa tuo sana tarkoittaa enkeleitä ja langenneita enkeleitä, näkivät, että ihmisen tyttäret ovat kauniita ja mielistyivät heihin ja yhtyivät heihin. Ja sitten tästä syntyi semmoinen enkeli-ihminen hybridi, jotka ensimmäinen Mooseksen kirja sanoo, että nuo olivat niitä muinaisajan sankareita, jättiläisiä, nefilimejä. Saattaa kuulostaa aika far out jutulta, aika sillä lailla, että meneekö yli hilseen. No näistä sitten muodostuu henkivallat, hallitukset ja voimat. Meillähän sanotaan, Raamattu ilmoittaa meille, että ei meillä ole taistelu lihaa ja verta vastaan, vaan henkivaltoja, hallituksia ja voimia vastaan taivaan avaruuksissa. Ja se liha ja veri ei tarkoita nyt sitten mitään veripalttua eikä mustaa makkaraa, vaan se tarkoittaa, että se ei ole niin kuin ihmisten. Meillä ei ole sota ihmisiä vastaan, vaan siellä taustalla on voimia. Ja ne voimat on tuo saatana joukkoineen. Ja koska saatana ei voi olla monessa paikkaa yhtä aikaa. Saatana on siis luotu. Hän ei ole Jumalan veroinen. Hän ei ole sinne päinkään. Saatana on luotu olento, hän voi olla yhdessä paikassa yhtä aikaa ja hänellä on hyvin rajalliset kyvyt. Vaikkakin hän oli kaikkein kaunein enkeli, Lucifer nimeltänsä valon tuoja, ylistyksen johtaja siellä taivaassa. Ja hän oli kaikkein kaunein ja kenties etevin ja alkoi ottamaan vastaan sitten sitä palvontaa, mikä kuului Jumalalle. Kai hän rupesi ajattelemaan itsekin, että kylläpä mä oon hyvä. Ja kylläpä nuo muut enkelitkin vähän pitää mua hyvänä, niin kyllä mä taidan olla hyvä, mä ehkä pystyn. Mä haluan kalifiksi kalifin paikalle, vähän niin kuin jumalaksi Jumalan paikalle. Ja tuon ajatuksen saatana on onnistunut iskostamaan Aadamille ja Eevalle ja kaikille Aadamin ja Eevan jälkeläisille. Sillä jokainen ihminen on tavallaan halunnut olla oman itsensä herra. Itsensä Jumala. Vaikka meitä ei koskaan luotu olemaan erillisinä Jumalasta. Meitä ei luotu koskaan autonomiaan, vaan meidät luotiin olemaan jatkuvassa lapsen kaltaisessa, mutta ei lapsellisessa riippuvuussuhteessa Jumalaan. Niin, että me voidaan kaikessa tulla takki auki isän eteen ja jos tulee joku juttu täällä maailmassa, niin kuin varmasti tulee, kun tämähän on ihmeellinen. Täällä on kaiken näköistä, meillä ei millään voi olla kaikesta tietoa. Puhumattakaan sitten ihmissuhteista, jotka on niin kimuranteja juttuja, että meillä ei millään voi olla tietoa. Meidän kuuluisi olla täysin riippuvaisia Jumalasta ja hänen viisaudessaan edetä. Ja semmoisessa turvallisuuden tunnossa vielä, että meidän ei ole pakko pystyä tietämään tai suunnittelemaan meidän elämää montaa vuotta tai edes montaa viikkoa tai kuukautta eteenpäin, vaan mennään semmoisessa lapsenomaisessa luottamuksessa samalla lailla kuin sä tiedät, että jos sulla on ollut omia lapsia, sä tiedät, että se vauva saattaa heittäytyä tai taapero saattaa yhtäkkiä sun sylissä heittäytyä täysillä taaksepäin, niin yhtään ajattelematta, että hei, jos mä tosta tipun, niin mullahan menee kallon halki. Ei, hän luottaa isään tai äitiin aivan täysin. Samalla lailla kuin lapset luottaa, että ruokaa tulee pöytään, eikä tarvitse murehtia sähkölaskuista eikä mistään muustakaan, niin samalla tavalla lapsenomaisesti meidän tulee luottaa Jumalaan. Jumala on tarkoittanut sen niin, eikä sen takia, että hän haluaa päättää sun puolesta, että nyt teet näin kuin sanotaan, vaan että sulla on oikeasti paras olla sillä tavalla. Nyt päästään pitkän kierroksen jälkeen takaisin tänne vähän fatalismiin, mistä mä puhuin. Täällä hallitsee siis saatana tai Jeesus Kristus, joka on voittanut saatana.
Jeesus Kristus hallitsee suvereenisti kaikkea totuudessa, armossa ja rakkaudessa ja opetuslastensa kautta. Hän lähetti Pyhän Hengen ja enabloi eli mahdollisti opetuslapsille sen, että me voidaan Jeesuksen voimassa, siinä voimassa, mistä Jeesus näytti esimerkin, kun hän oli täällä 2000 vuotta sitten, me voidaan siinä samassa voimassa olla tälle maailmalle valona, apuna, viisautena, siis yliluonnollisena viisautena, ratkaisuna ongelmiin, ratkaisuna nälänhätään, ratkaisuna sotiin, kaikkiin tämmöisiin. Yksi uskova kerrallaan, yksi uskova omalla paikkakunnallaan, omassa, siellä missä hän nyt sitten meneekin. Sitten kun me uskovat herätään siihen, että mikä on se meidän perinnön suuruus, laajuus, syvyys ja korkeus, niin kuin Paavali siitä puhuu, niin kun me tajutaan, että mitä Jeesus meille mahdollisti, että kuinka merkittävässä roolissa Pyhä Henki on siinä, että me voidaan elää sitä uudesti syntyneen uskovan ylösnousemuselämää jo täällä maan päällä. Sitten kun sen tajuaa, niin voi veljet, kun se sana Christian tarkoittaa niin kuin Kristuksen kaltainen, tai se hian sanan pääte on diminutiivi, eli semmoinen vähennys. Eli little Christ-like ones, pieniä Kristuksen kaltaisia. Ei ole toista Jeesusta, kenestäkään ei tule yhtä kuin Jeesus. On yksi Jeesus, hän on Jumala, hän on kuningas, hän on Herra. Mutta meistä tulee hänen kaltaisiaan. Ja hän on tehnyt sen meille mahdolliseksi. Ja sitten kun alkaa uskovat heräämään ja tajuamaan oman asemansa ja tietämään perintönsä, niin sitten alkaa tapahtua täällä maan päälläkin. Ja nyt kun täällä on näin hullusti nämä asiat, niin alkaiskohan tämä erottua maailmasta, että kun ei enää omat voimat riitä ja omat ratkaisut, ja huomaa, että se kaikki turva, mikä mulla tai sulla on ollut, on perustunut siihen haalittuun omaisuuteen ja rakennettuun turvaan siihen ympärille. Oli se sitten vakuutusmaksut tai asunto tai säästöt tai joku muu, mihin ripustaudutaan. Ne voi olla hetkessä pois. Ja mitä sitten tehdään? Ja kun me huomataan, että meidän turvat lähtee, niin sitten ei turvat, vaan se, mihin me ollaan turvauduttu, niin se kun katoaa, niin sitten me nähdäänkin, että hetkinen, että mistä löytyy se rauha. Ja sitten alkaa näkyä se etu, mikä on olla uskovana ja Jumalan lapsena. Että kun se rauha onkin koko ajan täällä ja se tulee Jumalalta ja me ollaan Jumalan lapsia ja se saa näkyä, se alkaa kiinnostaa muitakin. Ehkä se alkaa kiinnostamaan suakin. Se ei ole mikään pakotus koskaan kenellekään. Se on niinku semmoinen, ajattele, että sulla olisi niinku pöytä katettuna siihen eteen. Oikein hyvä herkkupöytä. Ja sitten siitä vaan kerrotaan, että kuule, tässä olisi tämmöisiä herkkuja, haluatko sä ottaa? Ei ole pakko. Et tykkää? Okei. Okay. En yritä taivutella sinua millään tavalla. Ja saat aivan itse tehdä vapaasti oman valintasi. Tietysti toivoisin, että sulla olisi yhtä kivaa kuin mulla. Mutta jos sulla on omasta näkökulmasta jo kaikki hyvin ja ehkä kivempaa, se on huonoa suomea, kuin mulla, niin sit sulla ehkä on. En mä koita niinku vääntää sua niinku semmoiseen kristilliseen kolmiokuristukseen, että niinku oli ristiretkillä taisteltiin. Tosi siihen liittyy islamin vaellus Eurooppaan ja siinä oikeasti oli Eurooppa vähän aikaa hätää kärsimässä, että sillä ristiretkelläkin on toinen puoli. Mutta sitten siellä oikeasti väännettiin miekalla ihmisiä, niin kuin käännytettiin. Ja käännyttäminen on aina huono. Ei siitä se
mikä tahansa, mikä ei tapahdu vapaasta tahdosta, vaan pakottamalla, se aiheuttaa ainoastaan kapinaa. Ei mitään hyvää. No, sinä siis saat olla niin kuin olet ja minä saan olla näin niin kuin minä olen. Nyt päästään taas jälleen ison kierroksen jälkeen. Tässä kun on aikaa ajellessa, niin päästään takaisin siihen, että kuka täällä hallitsee. Jumala on kaikkivaltias. Ja sitten saatana hallitsee täällä maan päällä valheen kautta. Häntä kutsutaan tämän maailman ruhtinaaksi, sillä Adam ja Eeva myi hallintavaltaa oikeutensa saatanalle. Niin kuin suorastaan koulukiusattu, hieman pienempi koululainen olisi huijattu myymään uudet hienot lenkkarinsa jollain tikkarin hinnalla. Vähän samalla tavalla saatana huijasi Aadamia ja Eevaa. Niin kaikki mitä täällä tapahtuu, tämä sota tässä nyt näin, nämä pahuudet, niin se ei ole Jumalan tahto. Jumala ei varmastikaan opeta lapsiansa sillä tavalla, että he kivusta jotain oppisivat. Se on vähän sama, jos sä isänä vaikka ajattelisit, että no, annetaan sen pienen Liisa nyt sitten kävellä vaikka auton alle, niin oppii pahan vähän varomaan, kun on jalat vähän katki. Ei siinä ole mitään tolkkua. Ei silleen. Sun järkikin sanoo, ettei se voi noin mennä. Ei Jumala kasvata tai opeta kivun kautta, vaikka Jumala on läsnä siinä kivussa. Ja monesti voikin olla niin, että kun olet kivussa ja kärsimyksessä, niin sinä nojaudut Jumalan puoleen enemmän. Mutta se ei ole Jumalan default-asento, että hän haluaisi, että sinä olet siinä. Ja myöskään Jumala ei haluaisi, että sinä olet katuojassa ennen kuin otat Jeesuksen vastaan. Aivan rappiolla. Jos on mahdollista, että hyvää kautta voisit tulla uskoon, niin aina mieluummin niin. Mutta kun me ollaan vähän pässejä, että yleensä se käy silleen, että vasta sitten kun on oikeasti kakka turahtanut housuun oikein kunnolla, niin sitten siinä kohtaa saattaa ehkä olla semmoinen avunhuuto, että Jumala, jos sä olet siellä, niin auta mua. Sitten Jumala auttaa ja sitten menee hetki ja usein käy vielä niin, että se asia kääntyy päässä niin, että selitellään, että no, taisin kuvitella koko asian ja jatketaan taas niin kuin mitään ei olisi tapahtunut. Olen tämmöisiäkin kuullut, ikävä kyllä. Mutta Jumala tahtoo hyvän kautta. Hän on hyvä isä. Hän on rakastava isä. Hän haluaa ainoastaan sun hyvää, pysyvää hyvää. Niin kuin säkään et vanhempana varmasti, jos olet vanhempi. Jos olet nuorempi ihminen, joka katsoo, että eikä sulla ole lapsia, niin ei sitten vielä. Mutta kuvittele itsesi vaikka vanhemmaksi, niin et sä halua antaa lapsillesi ihan kaikkea. Sen takia, ettei ne menisi pilalle. Ei voi hemmotella, jos siinä on seurauksena se, että lapsi kasvaa kieroon tai hänestä tulee kiukutteleva tai koppava tai ärsyttävä nulikka. Sellainenkin on mahdollista. Ja siihen hemmottelu usein johtaa. No, Jumalakaan ei siunaa meitä lankeamisen kustannuksella. Jos me saataisiin ihan kaikki, mitä me halutaan, niin saattaisi tulla sitä kuuluisaa pissaa sinne päähän. Niinpä Jumala näkee asian paljon pitemmälle ja haluaa meille ainoastaan hyvää. No mitäs hyvää sodassa on? Ei yhtään mitään hyvää ole sodassa. Voin sanoa sulle sen. Ja Jumalan tahto ei varmastikaan ole sota, vaikka Raamattukin raportoi ja kertoo kaiken näköisistä sodista. Esimerkiksi se, mitä Israelissa tapahtui, kun israelilaiset tulivat Kanaanin maahan. Sinne, missä oli, ne ei ollut jättiläisiä, mutta ne oli isokokoisia ihmisiä ja vahvoja ja israelilaiset. Katso, että eihän noita voi päihittää millään. Mutta kun he tulivat sinne, niin silloin Jumala oli jo 400 vuotta antanut kanaanilaisille armon aikaa, että he tekisivät parannuksen muun muassa Baalin palvonnasta, kun he uhrasivat lapsiaan Baal Jumalalle ja
Ja tota, siis elämältä uhrasivat, polttouhrasivat muun muassa lapsiaan. Niin 400 vuotta Jumala kärsi sitä. Näki kuinka hänen pieniä lapsiaan murhattiin ja surmattiin, mutta hän kärsivällisyydessä antoi pitkämielisyydessä paljon aikaa sille kansalle tehdä parannuksen, mutta sitten kun mikään ei auttanut, niin sitten tuli taas israelilaisten aika ottaa haltuun oma maansa, mikä heille oli perinnöksi annettu. Kaikessa Jumalalla on siis hyvä tarkoitusperä. Et mikä hyvä tarkoitusperä on nyt tässä, mitä tänä päivänä tapahtuu? Se ei ole Jumalan tarkoitusperä, että täällä nyt näitä sotia on, mutta ilmestyskirjasta ja sitten Danielin kirjasta ja evankeliumeissa Jeesus kertoo lopun ajoista, eli apokalyptisia kirjoituksia. Ja siellä kerrotaan, mitä lopussa tapahtuu ja lopussa odotetaan. No, Jeesusta odotetaan, mutta sitä ennen tulee uusi maailmanhallitus. Ja siitä on ollut tosi paljon uutisissa ja joka paikoissa. Ja kuulet sanan New World Order monessa paikassa. Ja Great Reset. Ja tämä suuri nollaus, niin se on osa sitä New World Order-agendaa. Ja tälläkin hetkellä bensiinin ja dieselin hinnat nousee ja Suomessa tuntuu olevan asiat aika kummallisesti ja näyttää siltä, että meidän johtajat ei ollenkaan ajattele kansalaisia tai itsenäistä Suomea, sillä he eivät ajattele. Se on juuri näin. Seuraavassa vaiheessa on tulossa EU-liittovaltio ja sen takia on oikein hyvä, että me siis näiden schwabilaisten mielestä, jotka uskovat, että EU-liittovaltio on Suomelle hyvä asia. Ja siellä on suurin osa ministereistä ja johdoista, jotka ilmiselvästi näyttävät uskovan, että Suomelle on parasta EU-liittovaltio. Ja sen mukaan he näyttävät toimivan. Ja nyt tämä polttoaineen hinta, kaikki mitä Suomessa tapahtuu, valtion omaisuuden myyminen tai luovuttaminen EU:lle, kaivokset, kaikki metsät, hiilidioksidihässäkät, muut tämmöiset, kaikki johtaa siihen, että Suomi saataisiin EU-liittovaltioon ja sen jälkeen homma ei tule helpottaa, vaan edelleen kansainvaellukset kasvaa, tulee lisää nälänhätää, sotia, sodan uhkia, huhuja sodista, maanjäristyksiä, kaikkea tätä, mitä Raamattu ilmoittaa, ja taloudellinen kriisi tulee. He pyrkivät siihen, että kaikki ajaa asiat ja ihmiset sellaiseen sekasortoon ja epätoivoon, että ihmiset ottaa vapaaehtoisesti vastaan tämän uuden maailmanjärjestyksen, Antikristus Messiaan, koska siihen saakka on tullut sotia ja taloudellisia vaikeuksia kaikkeen niin paljon, että ihmiset odottaa, että tulisi nyt joku, joka auttaisi tähän. Ja sitten tulee sellainen henkilö, astuu estraadille, tarkista muuten itse ilmestyskirjasta, etten puhu ihan läpi ja pään. Astuu estraadille sellainen henkilö, joka lupaa tuoda rauhan ja taloudellisen turvan ja sen, mitä ihmiset kaipaa. Ja se on Antikristus. Ja tuo yhdistää ihmiset, talousjärjestelmän ja uskonnot niin, että kaikki uskonnot silloin kelpaa, paitsi Jeesus. Siellä saa uskoa vaikka pupujussiin ja joulupukkiin ja kaikki katolilaisuudet kelpaa ja sitten kelpaa islamia ja kaikki hindu-uskonnot ja tämmöiset näin kelpaa, mutta elävä usko pelastajaan Jeesukseen, se ei kelpaa. Se ei kelpaa. Ja uskovia tullaan vainoamaan hyvin paljon lisää.
hyvin paljon lisää ja tullaan, uskovia tullaan tappamaan uskonsa takia. Toki sitä tapahtuu tällä hetkelläkin tuolla Intiassa päin hyvin paljon. Afrikassa tapetaan kristittyjä. Et ei se ole niinku mitenkään uutta, se tulee vaan lisääntyä. Nyt kun tuntuu siltä, että on hirvittävästi kaikkia tätä tuskaa ja ahdistusta, niin hyvä uutinen on se, että Jumalalle sitten ei tule mikään yllätyksenä, ei mikään etu- eikä jälkijunassa. Jumalan ei tarvitse tehdä A- ja B-suunnitelmia. Jumala on nähnyt ja näkee tasan tarkkaan kaiken. Nyt on uskovien aika. Nyt on uskovien aika nousta kirkkaasti ja alkaa elämään sellaista elämää, että se näyttää muillekin siltä, että ei vitsi, että toi, ensinnäkin, että toi ei halua multa mitään. Se ei halua kenkälusikoida mua uskoon, se ei halua sulkaa hattuun. Se oikeasti aidosti haluaa auttaa ja rakastaa mua. Sellainen pitäisi meistä välittyä maailmalle. Ei ainoastaan puheiden perusteella, vaan tekojen perusteella. Teot ne puheen näyttää, mutta toisinpäin ei onnistu. Puhumalla ei pysty vakuuttamaan tekoja, mutta teolla pystyy vakuuttamaan puheet. Niin. Lopulta kaikki kääntyy vielä hyväksi. Ja Jeesus tulee ja sitten hallitsee täällä 1000 vuotta pyhiensä kanssa. Ja sitten vasta tulee viimeinen tuomio. Katso ilmestyskirjasta. Tähänkin voitaisiin mennä, mutta tässä rupeaa tulee kohta 1,5 tuntia täyteen. Olisi kauhean mielenkiintoista käydä kaiken näköisiä juttuja läpi tässä näin, mutta ei kerkiä. Ja haluaisin nivoa, että pitää tämän jotenkin vielä kasassa tämän jutun, vaikka mulla lähtee enää kierrokset aina tuolla tavalla rönsyilemään, mutta palataan taas siihen alkuperäiseen asiaan, että kuka täällä hallitsee. On tärkeää siis pysyä totuudessa, ettei saatana pääse hallitsemaan sun elämässä. Ja totuus on Jeesus Kristus ja totuuden henki, pyhä henki, jonka Jeesus lähetti. Tai taivaan isä lähetti, kun Jeesus nousi kuolleista ja meni taivaaseen. Pyhä henki johtaa kaikkeen totuuteen ja se on hyvin tärkeää, koska nyt on semmoinen maailman aika, että siinä valheessa saattaa olla 9 osaa totuutta ja 1 osa valhetta. Niin kuin olet huomannut, mediat kaikki tykittää ihan älytöntä settiä kaiken aikaa. Alkaen otetaan 10-20 vuotta takaperin. Israelista alkaa siellä. Kaikki nämä jutut on värittyneitä. Sen jälkeen USA vaalit, Trumpi, Bidenit, toinen jatkokauden vaalit. Siinä saat vain yhtä tietoa jatkuvasti, jatkuvalla syötöllä. Sitten tulee tämä espanjalainen kaljaflussa ja siitä tulee yhtä tietoa jatkuvasti, yhtä hyväksyttyä tietoa. Tai jos sitten sanot, edes esität, että voi vitsi, että ei tämä nyt, kyllä tätä pitäisi vähän harkita, niin siinä kohtaa olet jo folioattu. Ja sitten sen jälkeen heti syssyyn, kun moni juttu, mistä on ilmoitettu, että näin ei mene kyllä oikein, niin siitä ei oikein noteeratakaan näitä, että hei, te olitte oikeassa all day long. Vaan sitten tuleekin tämä myrsky tuolla Ukrainassa päin. Ja sota on aina huono juttu ja ihmiset kärsii siellä. Mutta samaan aikaan, kun ihmisten kärsimys on todellista, niin siellä on myös, niin kuin sanoin, niin henkivallat, hallitukset ja voimat on siellä taistelemassa. Ja kaikki tämä tähtää siihen uuteen maailman hallitukseen ja antikristus messiaan tulemiseen, johon ei varmaan ihan hirvittävän kauaa ole. Lohduttaudu siis siihen, että sä voit katsoa etukäteen, että ilmestyskirjassa, että mitä tässä tulee tapahtumaan, ja että hyvä voittaa. Nyt on se aika, kun on hyvä olla oikealla puolella siinä mielessä, että eksytyksen määrä ja tämmöinen niin kuin valheen määrä on ihan valtava. Mä haluan päättää tämän homman lyhyen rukoukseen. Tulee 1,5 tuntia justiin täyteen. Mä en ole sen kummemmin suunnitellut tätä, mitä mä puhun tässä. Samalla kun mä ajoin, niin mä koin, että mä haluan puhua jotain just sulle. Ja sanoin taivaan isälle,
olin tässä rukouksen vähän aikaa, että isä, että mistä sä haluat puhua? Että anna mä puhun jotain sun sydämeltä. Mun oli tarkoitus puhua mediasta paljon enemmän, mutta näköjään tää lähti tähän suuntaan, se vähän apokalyptiseen suuntaan suorastaan tää juttu. Mutta hyvä näin. Joten kaikki valtia siis, mä kiitän siitä, että nämä ihmiset, jotka tätä katsoo, niin on jaksanut ensinnäkin katsoa tähän saakka. Ja nyt mä rukoilen, isä, että se mikä on ollut sinusta, se mikä sinä olet pyhän henkesi kautta antanut mulle puhuttavaksi, niin anna sen tallettua vääristymättömänä. Älä anna perkeleen vääristellä sun suoria teitäsi. Ja sitten taas se, mikä, jos mulla on lihasta lipsahtanut jotain, eli jos osa siitä jutusta on ollut vain minusta, että siinä ei ole enää niin kuin Herran mukana, niin Herra, anna sen pyyhkiytyä pois kaikkien mielestä ennen kuin se tekee yhtään mitään hallaa kädessä. Herra, mä rukoilen, että totuus, armo ja rakkaus paistaa tästä ja tulee julki. Herra, mä rukoilen sun lohdutusta jokaisen kuuntelijan henkeen, sieluun ja ruumiiseen tällä hetkellä. Sun shalom rauha sun henkeen, sun sieluun, sun ruumiiseen. Kaikki ahdistukset sodasta lähde. Kaikki sekaannus, mitä tulee, kun on kahta vastakkaista totuutta kaiken aikaa, lähteköön Jeesuksen nimessä. Herra, anna meidän nähdä, mikä on tärkeää ja mikä ei ole tärkeää, toimia sen mukaan. Se, joka haluaa kuulla sun äänesi, Herra, kiitos, että sinä teet itsesi tiettäväksi. Ja annat ihmisten, jotka sua janoaa, niin kuulla sun ääni. Isä Jumala, sä oot sanonut, että kukaan ei voi tulla Jeesuksen tykö. Jeesus on sanonut, että kukaan ei voi tulla... No, nyt mulla pätkii. Kukaan ei voi tulla Jeesuksen luo, ellei isä häntä vedä. Näin se on. Ja isä, mä rukoilen, vedä näitä ihmisiä, joilla jano on. Vedä sinun puoleesi. Jeesus, kiitos, että sinä oot pelastanut meidät, kuollut meidän puolesta. Anna sen tulla näkyviin. Pyhä Henki, sä näytät totuuden. Sä näytät totuuden synnistä ja armosta. Kiitos tästä kaikesta. Siunaa ihmisiä, heidän perheitä ja nyt taloutta. Auta ihmisiä varustautumaan pahan päivän varalle, niin kuin joskus Joosefille annoit viisautta ja Danielille annoit viisautta. Niin anna nyt ihmisille viisautta toimia oikein tulevia päiviä varten. Siunaa heidän terveyttä, taloutta, töitä, mieltä. Ja Pyhä Henki, avaa sä heille sanaa ja anna kiinnostus Raamatun sanaa. Oikein paljon siunausta sulle. Mäkin tuun kohta perille tältä työkeikalta ja onkin hyvä aika lopetella. Tässä tuli aika pitkä juttu tässä puhuttua. Jos oot eri mieltä siitä, mitä mä puhun. Jos mun tuli jossain sanottua väärin. Mitä Raamattukin sanoo, että täydellinen se mies, joka ei erehdy puheissa, eli toisin sanoen, ei sellaista kaveria olekaan, joka ei vahingossa sanoisi jotain vahingossa väärin. Nyt kun tämäkään ei ole mikään paperilta luettu juttu, niin voi olla, että kun mä oon ajanut tässä samalla tätä kuorma-autoa, niin että keskittyminen on herpaantunut sillä, että mä on jäänyt joku lause kesken tai on sanonut jotain vähän hölmösti. Jos se jäi sua ihmetyttämään, kirjoita tuohon alle. Mä kyllä vastaan sulle. Jos sua ärsyttää, voit kirjoittaa siitäkin. Jos me voidaan asiallisesti keskustella asiasta, mä kyllä keskustelen. Mut jos se tuut vaan avautuu tonne noin, niin mä poistan ne kommentit. Voi painaa yhtään. Mut silloin, jos on halu keskustella ja vaihtaa mielipiteitä, niin vaikka harmittais, niin mua ei haittaa. Mä jaksan kyllä vastailla. Mutta päänaukomista mä en vaan kuuntele. Mutta ei semmoista varmaan hirveästi tule. Eikä sitä hyvin vähän semmoista on näkynytkään. Tässä kun mun tehdään enemmän näitä videoita, tämmösiä näin. Tämmösiä vähän niinku free flow ajatuksia. Vähän niinku
spontaania saarnaa. Kiinnostaisiko sua kuulla lisää? Kirjoita tuohon alle siitäkin. Siunausta päivää ja liittipeukku sinne vielä väliin. Moi!